seuraavaksi armottoman kiihkoisänmaallisena miehenä haluan soittaa semmosen vanhan suomalaisen klassikkokappaleen. Tähän liittyy tarina. Tuolla nykyinen Bebop Streetti, niin se oli aikaisemmin toisella nimellä. Muistaako joku sen paikan nimen? Mikä se on? Public Corner. Joo, minä olin siellä poikain kanssa. Sitten oli semmoinen juttu, että ne sanoi, että mun kaluisi nää olet laulumiehiä, niin laulaa mulla on tuolla tytön. Sitten me ajattelin, no me ei mutta tämän pitää olla mukaan siihen. Eli me ei tiedä, kuka sinä oli. Oli sellainen puhetta, että okei, että menet tuonne, että katsotta, kuka on niin tuossa jossain kulmassa, niin me mennään sinne. Ja siellä teetä, niin me niin kompattelin, että me laulattaan stemmat siihen. Se oli tää biisi, mitä me menin laulamaan. Joo. Se tarina loppui sillä tavalla, että siinä oli semmonen iso kokoinen kaljumies, joka sanoi, että minun pitäisi lähteä pois. Kehotti silleen voimallisesti. Hyviä aika. Mä jos kauas sun luotasi on.